Tällä videolla mä neuvon, miten neliöt ja muut virkkaustyöt päätellään. Päättelemistä varten sä tarvit la sakset ja sitten tietenkin parsin neulan. Aloitetaan täältä neliön keskeltä, eli laitetaan lanka neulaan. Tässä neliössä tämä aloitus on tehty taikarenkaana. Eli se on semmoinen, joka kiristyy, kun tästä hännän päästä vettää. Se kulkee tuonne päin. Ja me ollaan jo siinä alussa pietty tätä häntää matkassa. Nyt me voitaisiin lähteä tänne vastaan päin menemään. Skipataan yksi langanpätkä tosta tai tuommoinen silmukka, ja lähdetään pujottaa se neula tonne vastakkaiseen suuntaan. Tässä ei oikein ole mitään sääntöä, että kuinka monta kannattaa mennä ja pujotella, mutta luonnollisesti enempi parempi, niin mä nyt menen koko tämän koko renkaan ympäri tällä tavalla, niin varmasti pysyy sitten kunnolla kiinni. Sitten voi leikata ylimääräisen langanpätkän pois. Se häntä jää tuonne piiloon, se ei pitäisi sieltä näkyä ja se ei näy myöskään tuolla toisella puolella, tuolla oikealla puolella ollenkaan. Tässä seuraavalla kerroksella mulla onkin kahta eri väriä, niin kuin ihan vierekkäin nämä hännät. Mä oon taas tuossa virkatessa jo pujottanut näitä häntiä siellä matkassa, kun mä oon tehnyt noita seuraavan kerroksen näitä silmukoita, niin ne on tuolla liikkunut matkassa, kun se on tuosta kohti alakanu, niin mä oon muutaman tuommoisen rykelmän liikuttanut näitä häntiä matkassa. Ja koska ne liikkuu tuolla jo yhdessä alussa, niin tuota, me voitaisiin nämä yhtä aikaa sitten tässä päätellä saman neulan liikuttelun aikana. Mä lähden jatkaa sinne eteenpäin näitä pylväsryhmiä, Eli pujottelen täältä pylväsryhmien sisälle nämä. Ei kannata hirveän tiukkaan vettää, mutta sillä että ne kuitenkin pyssyy siellä hyvin. Ja sitten mä taas skippaan tässä yhden tämmöisen silmukan, jotta ne jää vähän niin kuin tuonne jarruttamaan tuota lankojen liikkumista. Ja pujotan sitten nämä, tämän neulan tästä näiden pylväiden läpi takaisinpäin. päin. Sitten voi taas leikata ylimääräiset hännänpäät pois. Ihan siistiltä näyttää tämäkin vaikka kahdella eri värisellä langalla tuossa yhtä aikaa liikku. Eikä ne nä tänne toiselle puolelle ollenkaan. Tätä violettia lankaa mä oon jo täältä virkkauksen mukana liikuttanut, niin tästä voi suoraan lähteä jatkamaan tätä langan pujottelua näiden pylväsryhmien sisälle suoraan eteenpäin. Sitten tehdä U-käännös, skipata yksi silmukka tuolta alusta ja lähteä taakse takaisinpäin. Vähintään pari pylväsryhmää kannattaa Pakittaa, että se pysyy varmasti siellä. Ja sitten voi taas leikata langan pois. Ja näin on päätelty tämä. Voidaan jatkaa sitten tästä saman kerroksen vieressä olevasta vaaleanpunaisesta langasta. Niin tämä oli siis samalla kerroksella, missä tuo edellinen lanka, minkä mä päättelin. Niin lähdetään tänne toiseen suuntaan, eli vastakkaisen suuntaan, mihin lähdettiin sillä violetilla, että ei vahingossakaan tökätä sitä langanpätkää, joka on päätelty tuonne edellisten pylväiden sisälle, niin että sitä ei vahingossakaan lähdetä purkamaan. Eli tällä valenpunaisella voi nyt lähteä pujottelemaan tänne näiden pylväsryhmien sisälle. Pari pylväsryhmää menin, sitten lähdetään U-käännöksellä takaisin, skipataan se yksi silmukka sieltä alusta, jotta se jää jarruttaa sitä häntää tuonne, että se ei palaa ihan kokonaan vaan suorilta takaisin. Ja siitä pitäisi jäädä ihan semmoinen hyvä pysyvä päättely, kun pää katkaisee langan pään tästä näin. Ja nämäkään päättelyt ei näy sitten toisella puolella mitenkään häiritsevästi ollenkaan. Sitten päästään tähän kulmaan. Tähän mennessä on jo varmaan tullut selväksi, että mä ruukaan yleensä aina virkkauksen matkassa kuljettaa sitä hännän päätä siellä sisällä. Se on tosi kätevä, koska sillä saa osan päättelytyöstä jo tehtyä. Tämä violetti on vielä tuota edellisen kerroksen lankaa, niin mä lähden tässä vähän hulluttelemaan, pyörittelen tuolta edellisen kerroksen noista pylvään yläreunoista sitä tuossa välissä, että se ei jää siihen vaan semmoiseksi välinaruksi. Ja sitten me vihreän pylväsryhmän läpi ja teen U-käännöksen, skippaan sen yhden silmukan sieltä lopusta ja sitten tun takaisinpäin sinne kulmaan asti. Ja mä pujotin sen tuosta kulman pylväsryhmän välistä sieltä Välistä, jotta se jää se hännänpää sinne väliin, eikä jää tuohon noiden tyhjien kaarien väliin. No, tämä tummanvihreä lanka on sitten hirmu erivärinen ja räikeä verrattuna noihin aikaisempiin, joten tässä on paras tilanne tässä kulmassa, niin päätellä tämä lanka tuonne oman värinsä sisälle. Eli mä lähden pujottaa sen, skippaan tässä alussa yhden tämmöisen silmukan ja lähden pujottaa sen tähän kulmaan itsensä läpi niin kuin ympärille. Ja mä oon edelleenkin siinä virkatessa tätä jo kulettanut matkassa, joten tämä oli toinen eestakainen matka tälle hännän päälle. Ja sitten lähden vielä kolmannen kerran tuossa tuon skippaan yhden silmukan ja menen takaisinpäin tuonne ja sitten voi leikata langanpään. Ja tämä on siis kolme kertaa nyt tehnyt sen eestakaisen jutun tässä kulmassa, niin siitä oman kokemuksen mukaan se ei lähde purkautu ollenkaan sieltä pois. Ja varsinkin nytten, jos olisin lähtenyt pujottaa tuonne sivulle päin sitä, niin se olisi saattanut noissa väleissä näkyä, mutta kun me pujoteltiin täällä kulmassa itsensä ympärille, niin se ei näy yhtään mitenkään tuossa häirittävästi. Toki täällä takanahan se ei haittaa, vaikka se näkyisi, koska tätä takapuolta ei yleensä töissä niin kuin esitellä tai silleen, mutta siistimmältä se näyttää, kun se itsensä ympäri pujottelee. Sitten viimeisen langan vuoro. Tämän mä yleensä pujotan tästä päältä, reunan päältä tällain läpi, silmukan läpi, jotta se menee tuohon näkymättömäksi. Ja sitten lähden pujottaa tätä pylvästä alaspäin. Kieputtelen sen tuohon ensimmäisen pylvään ympärille tai tuollain sisälle. Ja sitten vielä ihan varalta meen täällä tämmöisen eestakaisen päättelyn, niin kuin miten me pääteltiin tuo edellinen kohta tuossa. niin tämä pysyy todella napakasti sitten täällä tallessa, eikä lähde purkautua. Tärkeintä tässä päättelyssä on aina se, että muistaa, että ei vedä niitä häntiä missään vaiheessa todella tiukalle. Sitten toinen muistettava asia on se, että värillä on väliä tässä tilanteessa. Eli kannattaa varovaisesti päätellä ne aina oman värinsä sisälle, jotta se ei tule näkymään missään toisella kerroksella silleen tympästi. Ja nyt kun sä osaat, niin siitä vaan hommiin. Tsemppiä kovasti. Kiva, kun katoit ja toivottavasti tästä oli sulle apua.